Tervetuloa Uustudion pariin, missä tänään jääkiekko-toimittajamme Ilkka Palomäki perkaa Kärpät HPK puolivälijärä-sarjan. Minkälaisista asetelmista Ilkka sarjaan lähdetään? No tässä on oikeastaan aika mielenkiintoinen lähtökohta sille, että Liikan kauden paras joukkue vastaan Liikan tämän hetkin kuumin joukkue. että siinä mielessähän tämä on niin kuin, voi odottaa aika tasokastakin sarjaa. Toki aika vahva usko on, että kärpät on jo liian kova mittari HPK. HPK on tosiaan mahtavassa voittoputkessa puoliväli eri. Kärpillä on ollut nyt hieman pidempi ottelutauko. Näkyykö se jotenkin ottelusarjaan lähdettäessä? No, sitä on tietysti vaikea arvioida näkyyksiä millä tavalla, mutta mä näkisin se ennemmin niin, että Kärpillä on ollut vielä viimeinen tilaisuus hioa paketti kuntoon tuossa viikon aikana, kun on ollut peleistä taukoa. Et varmasti se, mitä Maria Mäkeä ja Kärpien johtavia pelaajia tunnen ja tiedän, niin siellä on varmasti tehty aika oikeita asioita tällä viikolla. Uskon, että ne on aika valmiita. Ja tässä sarjassahan tietysti tämä sarjan alku on korostetun tärkeä, koska HPK on sellaisessa hurmoksessa kymmenen voiton putkessa, niin tämä on kärpille erittäin tärkeää saada se hurmos tähän heti alkuun tapettua. Ja ensimmäinen peli Oulussa on jo, on jo siinä mielessä todella tärkeä. Ketkä on ne johtavat pelaajat Kärpillä, kenen katse ensimmäisissä peleissä kiinnittyy? No kyllähän siellä tietysti, tietysti tullaan näihin johtaviin pelaajiin, joilla on paljon kokemusta voittamisesta. Joku Jari Viukkola on vielä aika epävarma, pystyykö pelaamaan missä vaiheessa kevättä, mutta ennen kaikkea tietysti Lassi Kukkonen, Mika Pyörälä, tämmöisiä kavereita. Sitten Toni Kähkönen, pudotuspelien ihmemies, aina kun runkosarjasta vaihdetaan pudotuspeleihin, niin yllättäen kähköisen piste- ja maalikeskiarvot lähtee kovaan nousuun. Tämmöisistä kaverista se lähtee, mutta Kärpillähän on kuitenkin neljä todella laadukasta ketjua ja, siellä ei sillä tavalla heikkoa lenkkiä löydy. Ja ylipäätään se puolustuspaletti on kyllä niin kova, että esimerkiksi se mitä Kärpät tai miten, anteeksi, HPK pelasi jokereita vastaan, niin se ei yksinkertaisesti riitä kärppiä vastaan, jos kärpät vaan sille omalle edes perustasolleen puhumatta, kai nyt hyvästä tasostaan pääsee. Kärpillä tiivis nippu siellä Oulussa ja vaikuttaa, että HPK on nivoutunut tiiviiksi porukaksi. Siellä, siellä sitten viimeisen lukkona on ollut nuorten MM-maalivahti Juuse Saros. Miten maalivahtipeli tässä sarjassa? No siis sehän on tietysti HPKn mahdollisuus tässä sarjassa. Saros on ollut erittäin hyvä, mutta Kärpillä on varmasti liikan paras maalivahti ehkä niin kuin Saros on lähimpänä haastajana tällä hetkellä, tämän hetken vireessään, mutta Kärpillä tietysti vähän epäselvää vielä, pystyykö Rynnäs pelaamaan. Ja Rynnäs on tietyllä tavalla ehkä se pieni kysymysmerkki Kärpillä tuossa muutenkin, koska hän ei ole aikuisten tasolla pelannut pudotuspelejä kuin 2009 Kiekko Vantaassa muutama peli Mestistä. 2012 oli AHL-finaaleissa, mutta ei silloin Torontossa päässyt pelaamaan sekuntiakaan pudotuspeleissä. Kärppien kannalta tietysti hyvä asia on se, että heillä on myös Tomi Karhunen siellä, joka on myös Slovakian mestari, mikä monesti unohtuu. Ja tällä hetkellä mä kyseenalaistaisin vahvasti, että kannattaako rynnästä edes peluuttaa, vaikka olisi kunnossa. Mun mielestä tällä hetkellä Tomi Karhunen on parempi ja ennen kaikkea varmempi maalivahti. Tai varmempi valinta tässä tilanteessa. Miten näet sitten, että ottelusarja lähtee etenemään ja kumpi sarjan vie? No joo, kyllähän se HPK-mahdollisuus on ehdottomasti tässä alussa. Että jos he pystyvät vaikka kaksi ekaa peliä voittamaan jollain ihmeen ihme, ilveellä tuossa hurmostilassa, niin silloin kärpät on horjutettavissa, mutta uskoisin, että tai lupaan HPKlle yhden pelin tästä sarjasta, eli sanoisin, että kärpät voittaa 4-1, ehkä 4-2, mutta kyllä kärpät sen verran laadukkaampi kuitenkin kokonaisvaltaisesti on kuin HPK, sitten puhuttaisiin jo aikamoista sensaatiosta, jos HPK tästä sarjasta jatkaisi. Uusi studio jää seuraamaan, syntyykö kiekkosensaatiota ja palaa play-off-tunnelmiin myöhemmin.